Terve ja tervetuloa uuteen suunnistusvideoon. Nyt ollaan Jukola leirillä Mikkelissä viime syksyn viestiliigamaastossa tekemässä viestitreeniä Helsingin suunnistajien Paimion Rastin ja Espoon Suunnan kanssa ja oli siellä jotain muitakin. Tää oli tämmönen 2 vetoon jaettu viestireeni. Oli tarkoitus olla 2 kertaa 18 minuuttia, mutta mä kyllä tiesin heti, että en mä noita 18 minuuttia tuu pääsemään noita 3 kilsan ratoja tässä maastossa. Alku oli tommonen tiukka käännös heti K-pisteeltä metikköön ja siinä piti olla tarkkana, että kääntyy oikeaan suuntaan, mutta pääsin tossa ihan hyvin heti oikeaan suuntaan ja hyvin kartalle, niin lähti ihan hyvin liikenteeseen. Kyllä noi kärkiukot aika kovaa lähti, mutta koitin vaan pysyä letkoissa sillä, ettei tarvitsisi ihan liikaa puskea. Tässä olin kiinni tuossa nenämuodossa ja sitten myös tää oja risteys oli selkeä kohde. Toi GPS-viiva on otettu selässä olevasta GPS-laitteesta. Se ei ole ihan yhtä tarkka kuin noi kellot, niin se saattaa välillä vähän olla eellä ja välillä jäljessä, mutta suunnilleen oikeassa kohdassa pitäisi olla koko ajan. Ja kokeilin nyt tämmöstä kuntoilijan ja Nikon kanavilta tuttua rastipalan pyöristystä ja häivytystä. Ja mun mielestä näyttää ihan hienolta, niin pidetään vaikka tää. No mä ykköselle näin ton ison kiven tuossa oikealla ennen mäkeen, tiesin, että nousee oikeasta kohdasta ja että tuolla ensimmäisen mähuipun takana pitäisi olla tommonen notko, mistä löytyy rastia. Siellähän se oli, sain siinä vähän noita vasemmalta koukanneita kuitattua. Tuossa kartalla näkyy noi kaikki hajonnat, mutta mulla ei tietenkään omalla kartalla niitä kaikkia näkynyt. No kakkoselle mä ajattelin, että mä menen hetken tätä mäen päällistä, mutta sitten jostain syystä mulle tuli semmonen mieleen, että mä haluan laskea tonne suolle ja pysyä mahdollisimman lähellä viivaa. Noi suot on kyllä ollut täällä välillä ihan hyviä verrattuna metsään, mutta tässä kohti tää metsä oli niin hyvä, että olisi varmaan kannattanut pysyä tuolla rinteessä tonne ihan suon loppuun asti. Mutta on tässäkin ihan hyvä mennä. Ei mitään isompaa ongelmaa varmaan tullut tosta reitin valinnasta. Ei ole kauaa mennyt reeniä, niin on jo tällä ihan yksi. Olisi toki ollut vaihtoehtona lähteä tonne muitten mukaan, mutta jostain syystä halusin lähteä tänne. No siitä pääsi ihan sujuvasti suon läpi. Sitten tässä on niin paljon pystyvihreitä ja kiveä ja muuta kartalla, että noita käyrämuotoja on pikkasen vaikea hahmottaa. Niin tässä mä ainakin halusin nähdä tuon ison kiveen, joka on tuossa viiva alla ja sehän näkyykin tuolla etuvasemmalla nytte. Ja sitten mä tiesin, että mun pitää lähteä vähän niinku tonne vasemmalle viistoon tosta, mutta en ehkä jotenkin kääntynyt kuitenkaan tarpeeksi. Jäi vähän tänne oikealla ja ajaudun tonne mäen päälle vähän turhaa, kun se olisi pitänyt kiertää tuolta vasemmalta, mihin noin muutkin meni. Että tää väli olisi mennyt kyllä huomattavasti paremmin, kun olisi vaan peesannut noita muita kiltisti. Eihän mä tietenkään tiennyt, että onko niillä sama rasti. Sinänsä ihan järkevää varmaan suunnistaa itsekin, mutta tässä tapauksessa se ei ollut paras ratkaisu. Tässä olin sitten ihan viimeistään varmasti kartalla, kun oli toi Avokalliokumpare ja Jyrkänne. Ja lippu näkyi aika kauas tuossa avoimella. Siellä eessä meni ne, jotka oli mennyt järkevämmin tosta. Sitten oli vähän pidempi väli. Ei nyt mikään mega pitkä, mutta kyllä tässä vähän tarjottiin reitin valintaakin, että aika moni meni tonne mäen päälle isolle polulle asti. Mulla oli siis toi jälkimmäinen rasti, toi kivi tuolla valkoisessa metässä. Mä aluksi mietin ihan sellaistakin, että olisi lähtenyt tonne heti rastilta kiertää suota
Ja sitten sieltä kiivennyt sinne ajouran tai tuon metsäautotien päätyyn, mutta sitten ajattelin, että se on kyllä ihan liian iso kierto, että kyllä tästä suorempaakin pääsee hyvin ja muutkin lähti melko suoraan, niin lähdin sitten tällä kertaa mukaan. Tossa oli oikealla joku hajuntarastikin. Mä en tässä mäen päällä ihan hirveästi lukenut karttaa, katsoin vaan, että suuntaus suunnilleen oikein ja ajattelin, että otan sitten tuolla suon kohdilla tai suon jälkeen itteni tarkemmin kartalle, kun kyllä sitä tietysti vähän epäili, että tuolla varmaan saattaa olla jotain hajontaakin. No tossa eessä oikealla näkyy toi kivi. Ja sitten suon jälkeen noustaan tuohon kumpareelle. Siinä olin ihan kartalla. Mä en vielä tässä vaiheessa ollut ihan varma, että kiipeenkö tonne mäen päälle vai menenkö rinnettä pitkin tiheikön läpi. Kyllä mä aika vahvasti olin ton tiheikön kannalla kuitenkin. Tässä olisi voinut pikkasen tarkemmin ehkä lukea karttaa, että mä luotin oikeastaan vaan siihen, että oikealla suunnalla kun menee, niin noin 3 kiveä tuolla vasemmalla kyllä näkyy jossain vaiheessa. Mutta ei olisi tarvinnut ehkä kiivetä tästä näin ylös. Tästä löytyy onneksi tämmönen hyvä ajoura. Siinä oli ihan hyvä mennä. Sitten katsoin, että kyllä tonne suuri osa lähtee tonne ylös polulle. Sitten mä ajattelin, että no ehkä niillä on joku hajonta, joka on lähempänä sitten polkua tai jotain, mutta näytti kuitenkin ihan okolta toi vihreä, niin lähdin sitten sinne ja siellä vasemmalla alhaalla oli pari muutakin ukkelia lähtenyt tiheikön läpi puskemaan, niin ei tarvinnut ihan yksi olla. Olisi vaan pitänyt pysyä tuolla pikkasen alempana, kun tässä meni tämmönen ajouraakin. Että jos olisi vaan pysynyt tuolla alhaalla, niin ei olisi tullut tällaista ees taas liikettä, kun tosta päätin sitten kuitenkin laskea sinne uralle. Aika vaikea kulkusta maastoa, kun eellä menee kuitenkin ihan ok metsäsuunnista ja topi syrjäläinen ja vähän tuollaista könyämistä silläkin toimenoa, ei millään pahalla. Kuitenkin aika paljon ketterämpää kuin itsellä. Tässä vähän muuttui tämä metsätyyppi. Ei ollut mitään kuviorajaa kartalla, mutta ihan selkeä muutos tuli. No sit mä onneksi tajusin, että tuossa vasemmalla on toi hakkuaukko kumpare, niin pääsin siitä sitten ihan tasan kartalle. Vaikka kyllä mä luotin siihen, että kun menee vaan tuosta pusikon läpi tonne metsään, niin kyllä se sitten metsässä on taas hyvä näkyväisyys ja löytää rastin, mutta oli se ihan hyvä, että tuossa välissäkin ties tasan missä on. Olin ehkä tullut sitten pikkasen liian alas. Että tuossa alussa nousi ylös, sit laski alas ja nyt joutuu taas nousee takaisin ylös rastille. Että olisi voinut kyllä varmaan toteuttaa vähän optimaalisemminkin, mutta ihan ok väli toi varmaan oli. Mutta rastilla nyt ei näy ketään, että ne, jotka tuolta yläkautta meni, taisi vähän päästä karkuun. Tuli ikävästi joku vesipisara tuohon linssille. Ei edes 100, mutta jostain tipahti sellainen. Ikävä juttu. Nyt oli aika simppelioloinen väli, että tässä alkuvälistä nyt pitää vaan mennä tonne polulle suunnilleen suoraan ja sieltä nousee sitten mäelle ja avokalliokumpareen tuossa nenällä pitäisi olla semmonen, että se näkyy kyllä tosi kaukaakin. Tässä hahmotin vähän tätä kuviorajaa ja huomasin pienen supankin tuossa vasemmalla. Niin tiesin, että on oikeassa suunnassa.
Sitten vaan nousemaan tonne mäelle. Koitin katsella täältä kaukaa, että missä se avokalliokumpare on. Ja kyllä mä ainakin melko kaukaa sen taisin nähdä. Siellähän se näkyy nyt kamerassakin eessä päin. Ehkä vähän koukkasin liikaa tuolta oikein kautta, kun katsoo tätä GPS-viivaakin. Mennyt nämä aikaisemmat treenit tällä leirillä kyllä aika huonosti, että niistä ei ole vielä videoita tullut, että on ensimmäinen video, jonka julkaisen. Mutta varmaan laitan niistä aiemmistakin videoa jossain vaiheessa, niin on ollut kyllä sellaista seikkailua, että ei ole taas vähän aikaa ollut. Tää nyt onneksi meni ihan, ainakin alku ihan hyvin. Sitten vähän pitempää väliä mä suunnittelin, että mä menisin melko suoraan. Suunnilleen viivaa pitkin, mutta sitten mä jotenkin kun mä tajusin tossa jossain vaiheessa, että mä oon jo valmiiksi pikkasen oikealla, kun löytyi tällaisia hyviä kulkuväyliä tältä mäen päältä, niin sitten mä ajattelin, että mäpä kierrän tota ensimmäistä mäenhuippua vähän tuolta oikealta. Samppa ja Pauli lähti kyllä aika hyvin tosta karkuun, niin annoi sitten ukkojen mennä. Ihan liian kova vauhti itselle. Otin sitten tästä tätä omaa valintaa, niin lähdin kertaa tota ensimmäistä mäenhuippua oikealta. Sitten oli tarkoitus kuitenkin pysyä melko viivan suuntaisesti tässä rinteessä. Mutta jotenkin sitä lähti ajautumaan pikkaset tonne oikealle. Ja sitten mä vaan ajattelin, että no, mä nyt juoksen tonne rinteen alareunaan asti vaan ja katon sitten sieltä, että miten menen loppuväli. Että kunhan pääsee vaan sujuvasti täältä rinteestä pois. Että se on varmaan tällä välillä kuitenkin se hitain pätkä. Tässä sitten alkoi toi suo näkymään ja sitten aloin miettiä, että mihin mä oikein tarkalleen tulin. Mä en sitä tosta oikealla näkyyneestä isosta kivestä vielä ihan hoksannut, mutta sitten kun tässä vähän pyörittelin päätä ja kattelin ympärille, niin tajusin, että joo, mä oon just sopivasti tällä, että mä pystyn kiertämään tuolta suota pitkin vähän tiheikköä ja pystyvihreätä, niin lähdin sitten sinne suolle päin. Tai nyt mä taisin vasta ihan oikeastaan hoksata sen, missä olin tarkalleen. Ois tossa nyt tälleen jälkikäteen mietittynä kannattanut vaan pitää itsensä siellä suoralla reitin valinnalla vaikka väkisin ja siihen vaan Pauli ja Sampan peesiin, niin ois ollut ihan hyvä, mutta no. Tää oli aika pieni virhe verrattuna niihin, mitä muita on tullut tällä tehtyä, niin pikkuhiljaa pitää kehittyä tässä Mikkeli-suunnistuksessa. On kyllä todella vinossa toi GPS, että nytkin ihan väärällä puolella tota ojaa. No loppuväli olikin sitten reitinvalinnan osalta aika selvä, että ei tarvinnut kun koittaa mennä suoraan rastille, vaan halusin nähdä tuolta taas ison kiveen, jonka olin kakkoselle mennessä nähnyt sieltä. En toki tässä tajunnut, että se on sama kivi, kun mulla ei ole sellaista minkäänlaista hahmotusta ikinä, että missä vaiheessa rataa mä menen ja monesko rasti on ollut joku. Ja mä oon jotenkin niin aina siinä hetkessä, että ei muista tollasia enää, että onkin mennyt samasta kohdasta aiemmin. Eikä jotenkin edes huomaa siinä karttaa lukiessa niitä poikittaisia rastiväliviivoja.
Mutta joo, näin sen kiveen ja olin tässä ihan hyvällä reitillä. Tää oli kyllä ihan karsee kohta juosta, että risua oli enemmän poikittain kuin pystyssä tuolla metässä. Sitten vielä pikku kivikkoa siellä pohjalla, niin ai että. No sitten tässä mä en ollut ihan niin kuin 100% Mä jotenkin hetken aikaa ajattelin, että mä olisin jo siinä rasti alapuoleisen avokallion kohdalla, mutta sitten mä aika äkkiä kuitenkin tajusin, että missä mä oikeasti oon. Ja tässä mä varmaan tiesin, että mä oon just tossa nenällä, missä GPS-säkin näyttää. Mutta jotenkin ei alkanut vaan näkymään toi avokalliokumpare, niin piti vähän siinä hidastaa. Ja itse asiassa tossa mä taisin kaivaa jotain roskaa kengästä. Mutta joo, sit mä näin tuolla oikealla tuo avokalliokumpari, mutta mä mietin, että voiko se olla se mun, kun näytti jotenkin niin paljon korkeammalta kuin apukäyräkumpare. Se oli tuolta alakautta tosi korkea. Että just tästä rastilta päin kun katsoo, niin se näyttää just apukäyrä kumpareelta, mutta alalta päin se olisi kyllä voinut olla ihan kokonainenkin käyrä. Siinä oli vähän tommonen pieni epäselvyyden hetki. No tälle välille mä ajattelin, että mä menen tänne mäen päälle avokalliolle ja sieltä sit juoksen hyvää kulkusta mäen päällistä niin pitkälle kuin pystyy. Se oli virhe. Jälkikäteen katsoin, että ainakin Matias Peter juoksi tuolta alakautta suota pitkin muohia tällä välillä. Toki se nyt juoksee muutenkin tuolla aika paljon kovempaa kuin minä, mutta ei tää ehkä ollut ihan optimivalinta. Noi suot on kuitenkin sen verran hyviä ja tasaisia. Tässäkin oli vähän tällaista laakeeta ja suurpiirteistä tää suunnistus, että koitin vaan pitää suunnilleen oikein suunnan, kun ei tässä oikein ollut mitään luettavaa. Ja ajattelin, että toi vastaa tuleva kampajyrkänne näkyy varmasti, jos asuu lähellekään. Ja tässä mä myös huomasin tämän jyrkänteen, minkä ohi just meen. Ja sitten se kampajyrkännekin näkyy täältä asti. Ja rastipistehän on tosi selkeä, että tuollaista avokalliokumpare-systeemiä ei voi olla mitenkään huomaamatta tuolla metässä, kun siellä on kuitenkin aika hyvä näkyväisyys. Ja siellä näkyykin, kun Matias kiipee sinne mäelle, oli lähtenyt mun jälkeen tuosta edelliseltä rastilta ja nyt jo leimaamassa. Tässä oli enää pari tuollaista lyhyyttä väliä jäljellä ja alkoi näyttää kellosta siltä, että saatan ehtiä seuraavaakin yhteislähtöä. Et siinä oli joku 25 minuuttia ensimmäisen lähöstä. Oli se alkuperäinen suunnitelma, milloin lähtee se toinen. En tiedä, menikö se ihan sillä lailla lopulta. Tässä oli ihan hyvä ura, että kuitenkin no en tiedä, oliko ei varmaan ihan tämän reenin takia tullut noin iso uraa, mutta varmaan tällä oli sitten muitakin suunnistanut jonkin verran. Tälle välille ei ollut sellaista kovin tarkkaa suunnitelmaa, että mä ajattelin vaan, että tiedän tosta kuitenkin mistä kohti nousee ja sitten näistä jostain kivistä ja oikean puolen kumpareesta ja jostain jutuista pystyy sitten kuitenkin paikantamaan itteensä, kun pitää vaan suunnan suunnilleen oikeana. Ja tää uraakin meni aika hyvin tässä, et ei siinä tarvinnut oikeastaan muuta kuin seurata sitä ja varmistella, että on oikeassa kohdassa. Tossa oli tosi selkeä oikealla rastiympyrä alla tommonen keltainen alue. Sitä vilkasi just tossa, kun käänsin päätä, niin se oli semmoinen viimeinen varmistus, että nyt on kyllä oikeassa paikassa ja siellä tulikin sitten lippu vastaan. Tonne maaliin olisi voinut ehkä lähteä tuolta
vasemmaltakin kiertämään aukkoa pitkin, niin olisi säästänyt aika jyrkän nousun, mutta lähdin sitten kuitenkin tuosta suoraan. Noi aukot voi kuitenkin olla aika hitaita. Ja tässä oli valkoista metsää, niin täytyy hyödyntää. Se on sen verran harvinaista täällä päin. Ei yhtään risua poikittain tässä, niin oli kyllä hienoa. Tulee kyllä vaikea Jukolle viesti tänä vuonna, että jos se Jukola-maasto on yhtään samanlaista, mitä nämä reenimaastot on, niin sitten kun vielä tietää, ketä silloin ratamestareina, niin ei varmaan päästä kovin helpolla. Varmaan laittaa niin haastavaa rataa kuin vaan mitenkään mahdollista, kun ottaa huomioon kaikki maisema-TV-rastit ja muut sellaiset vaatimukset. Tuolla näkyykin sitten jo aukon toisella puolella toi maalin lippu. Ja näkyy porukkaa siellä sen verran, että tiesi, että jees, ehdin toisen vedon lähtöön. Ehkä. Lopulta sitä palautusta tuli mulla vaan joku 1,5 minuuttia tuossa välissä, että jos olisi reeni mennyt sekä oman vedon osalta että sitten muuten aikataulun mukaan, niin se olisi ollut semmoinen 7 minuuttia ja se olisi ollut ihan tarpeeksi varmaan, mutta 1,5 minuutilla piti pärjätä. No sitten toiseen vetoon. En vielä tässä kohtaa tiennyt, mutta itselle osui aika nopea hajonta tossa, että pystyi juoksemaan tietä tosi pitkään verrattuna muihin ja muutenkin tosi suora. No siis lyhyt hajonta. Sillä ei tiivistettynä. Se oli kyllä ihan hyvä. Lähti vaan noin 2 kärkikaveria tuohon mun hajonnalle sen verran kovaa, että ei päässyt siihen peesiin ollenkaan. Olli ja joku Paimion rastin kaveri siellä, olisiko ollut Topias Arola ehkä mahdollisesti tai joku. En ole ihan varma. Tämä alku meni ihan kivasti, kun pääsin tästä pusikon läpi, niin huomasin, että onkin just tossa näitten jyrkänteiden oikealla puolella ja just niin kuin täydellisessä kohdassa. Tässä pääsi tällaista tasasta ja nopeata väylää pitkin jatkamaan kohti rastia. Ja rastinkin pitäisi olla aika selkeä. Tää oikeastaan tää notko mäkien väli muoto ohjaa sinne lipulle ihan itsestään. Et pitää vaan itsensä tuolla matalalla kohdalla, niin eikä lähde nousee mihinkään, niin lippu tulee vastaan väkisinkin. Tosta vielä oikealta pystyy vähän vilkuilemaan, että missä toi mäki menee ja lippukin sitten näkyy jo aika kaukaa, oli just oikealla puolella kumparetta. No tää seuraava rasti ei ollut nyt tässä meidän reenissä oikeasti tuolla, missä tässä seurantakartalla, että se oli tossa aikaisemmassa samansuuntaisessa jyrkänteessä rastiympyrän reunalla. Meidän kartalla se oli kyllä just siinä, missä me käytiinkin, mutta kartta ja seurantakartta ei ollut vaan ihan samanlaisia. No tässä mä sitten tajusin, että on muuten ollut lyhyt hajonta varmaan, että jos tää on yhteinen rasti, niin aika hyvä tilanne. Että siellä oli vaan noin 2 jätkää eellä ja sitten ihan hirveä lauma ihmisiä juoksi takaa. No se oli ihan mukava. Sieltä lähti tulemaan sitten porukkaa ohi, mutta koitin kuitenkin pitää tässä vaan omaan vauhiin ja suunnistaa omalle rastille. Tässä mulla oli oleellisena kohteena taas tollanen kampajyrkänne. Et jos jotain kohteita haluaa täällä maastossa lukea, niin noita kyllä kannattaa hyödyntää, että
niin kuin todella jyrkkiä ja korkeita ja selkeitä. Sitten tuo rasti oli tollanen merkittävä puu, niin sitten kun kävi ilmi, että on tämmönen aukko, niin ajattelin, että varmaan se puukin näkyy aika kaukaa ja tuolla kamerassakin näkyy aina välillä, niin näkyyhän se tuolla ihan selkeästi muiden latvojen yläpuolella. Ja mä näinkin sen puun aika kaukaa, mutta silti tässä vähän luin kuitenkin karttaa ja varmistelin, että se on oikea puu ja siellähän se. Sitten yritin suunnitella seuraavalle välille reitin valintaa, että sieltä tulikin semmonen monsteriväli, että Sitten en mä halunnut tästä niinku yksin lähteä kärjestä vetämään tollasta väliä, että jos yksin menee eri reitille kuin muut ja mun taidoilla, niin saattaa tulla aika paljon takkia ton mittaisella välillä. Tässä oli kuitenkin yllättävän paljon näitä hajontavarianttejakin, että sitähän mä en tossa tiennyt. Tässä tielle tullessa kyllä huomasin, että jotkut tuli ihan toisesta suunnasta tuohon tielle, eli tässä lähtörastilla oli hajonta, mutta en tiennyt, että tuolla päätösrastillakin on. Mutta tämän tyyppistä reitinvalintaa mä olin itsekin miettinyt vähän, että hyödyntäisi tätä ajouraa tässä alkuun ja sitten mä jotenkin olisin halunnut mennä joko tuolta selkeästi vasemmalta ihan tämän niin kuin karttapala reunaa pitkin melkein, valkoisia pitkin, tai sitten tosi lähellä viivaa koko väli. Mulla on toi jälkimmäinen rasti eli kivi. No, tyydyin sitten tähän reittiin, mitä letkakin vetää. Ei kyllä pysynyt mitenkään tuossa letkan mukana, että piti ottaa vähän tällaista etäistä peesiä siitä. Kaksi päivää tämän reenin jälkeen olisi tiedossa toi Mikkelin viestiliiga, niin ajattelin, että en pistä ihan 100% peliä tässä reenissä, että palautuukin joskus. Nämä on nimittäin sellaisia maastoja, että jos ei tähän ole tottunut, niin voi pistää ropaa aika solmuun, kun täällä vetää se täysiä. No sieltä tulee lisää porukkaa ohi ja en ollut oikeastaan tässä ihan hirveästi kartalla. Mä tiesin, että tuolla tulee toi oja ja iso mäki vastaan jossain vaiheessa ja tiesin, että todennäköisesti ollaan sen verran kuitenkin oikealla, että se kannattaa kiertää tuolta oikealta. Et sen verran vähän kompassia kuitenkin vilkuilin tuossa matkan varrella. Tässä oli aika hyvin kuitenkin tällaisia jotain vanhoja ajouran tyyppisiä, niin pystyi pitämään ihan hyvää vauhtia, vaikka kartalla olikin pelkkää pystyvihreitä. Tässäkin just joku ura alla. No sitten tullaan sinne ojanotkoon, mitä olin oottanutkin. Sitten jännittää, että miltä näyttää tuolla toisella puolella. Ja no siellähän se mäki tuli vastaan ja ei muuta kuin kiertämään mäkeä, kun kaikki muutkin lähti. Sitten tuolla näkyy etuvasemmalla toi iso kampajyrkänne, niin nyt olin sitten taas ihan tarkalleen kartalla. Loppuväliin mä tässä vielä arvoin vähän vaihtoehtoja, että mä vähän mietin, että menis tuolta toisen hajonnan kautta noita valkoisia pitkin ton lopuun, tai sitten tuolta vähän vasemman kautta, toisen puolen valkoisen metän kautta, mutta en ollut ihan varma mitä teen. Tässä oli ihan mukavaa pätkää tällaista hyvää näkyväisyyttä ja ei edes hirveä pahaa kivikkoa.
Tilatkaa kanava. Pitätkää videosta. Joo, jos ette mua usko, niin kuunnelkaa edes Jussia, eli tilatkaa se kanava ja silleen. Käskisellä tykkäämään videostakin, mutta tilatkaa nyt ainakin kanavaa, ei tarvitse tykätä videosta, jos ette halua, että yksi klikkaus riittää, että saadaan se tonni nyt vihdoin täyteen, niin saadaan arvonta pidettyä. Mutta siinä oli ihan mukavia PC:jä taas tarjolla. Jussi ja Matias taisi olla tuossa toi toinen. Mutta eipä siinä oikein meinannut pysyä noittekaan perässä. Tästä tultiin tommosen vähän peitteisemmän suolueen jälkeen taas tänne normaalin metsän puolelle, niin pystyi taas vähän tarkemmin lukemaan karttaa. Ja tuolla olikin toi iso kivi selkeänä kohteena ja siitä tiesi, että pikkasen pitää tonne vasemmalle lähteä taittamaan. Ja tässä olikin paha, että kumman selkää lähtee seuraamaan. Lähin sitten Jussin perään. Näytti toi suunta sen verran hyvältä. Ja en oikein vieläkään tiennyt, miten menen ton loppuväliin. Jotenkin mä tässä kuvittelin ehkä vähän, että kaikki olisi menossa samalle rastille, että ei oikein, että ennen sitä tajunnut, että on hajonta, niin olisi periaatteessa voinut vaan ottaa jonkun peesin, mutta kuitenkin halusin itse suunnistaa tässä, kun siellä viestiliikassa tulee sitten kuitenkin taas peesailtua. Niin. Joo, no. Nyt mä sitten päädyin lähteä tonne vasemmalle. Ajattelin, että en mä tuolta oikealta lähde kiertää, että ihan liian iso kierto. Sitten kun mä käännyin tänne mettään, niin sitten mä huomasin, että toi vaaleanvihreä alue itse asiassa melkein parempi kulkusta kuin moni muu paikka täällä. Että mähän vedän vaan tästä ihan suoraan tätä vihreätä pitkin, että turha tästä on lähteä kääntelemään minnekään. Matias lähti tonne vähän enemmän vasemmalle, se kävi tuolta valkoisen kautta pyörähtää ja taisi se mua tässä vähän jättääkin, mutta olisi se kyllä jättänyt samallakin reitillä varmaan. Kyllä tässä kuitenkin omasta mielestä maisema ihan hyvin vaihtuu, niin varmaan oli ihan kohtalainen reitinvalinta tää, että menee vaan suoraan vihreätä pitkin. Tässä oli tämmönen vähän tiheempi pätkä. Mutta tästäkin pääsi yllättävän hyvin läpi. Oikealla näkyy toi kampajyrkänne ja seuraavaksi ajattelin, että olisi kiva nähdä noita kiviä tuolla vasemmalla, ainakin noi tuplakivet tuolla eessäpäin. En ole vieläkään ihan varma, että näinkö mä niitä oikeasti, mutta kyllä mä sillä jotain kiviä näin. Nythän se selviää, katsotaan meneekö kepsi niitten kohdalta. Joo, kyllä mä taisin oikeat kivet sieltä nähdä. Sitten vaan seuraavaa ojaa kohti ja sieltä sitten seuraavalle mäelle. Tosta viivastakin kyllä näkee, että suunta pysyy ihan hyvin tässä. Tai ihan kohtalaisesti. Vähän lipsahti tonne oikealle. Ehkä liikaa. Että olisi voinut vielä suoremmin kyllä toteuttaa, mutta ihan ok. Vähän vaikea nyt hahmottaa mitään, kun on toi vesikupla tossa linssillä. Mutta tossa eessä näkyy noi jyrkänteet. Huomasin ne siinä suunnistaessakin kyllä, että joo, että nyt ollaan pikkasen ehkä oikealla. Niin lähdin sitten tästä korjaa vähän vasemmalle päin. Vähän pelotti, että kun tulee tuollaista tummanvihreätä tuossa vastaan, että onko se oikeasti pahaa vai pääseekö siitäkin taas sillain nopeasti läpi, mutta tästähän löytyy ihan hyvää tämmönen väylä. Kyllä toi nyt hidasti, mutta ei ihan liikaa kuitenkaan. Seuraavaksi halusin nähdä noi
isot kivet. Ja ne näkyykin aika kaukaa. Tässä mä olisin halunnut pysyä aika lailla tässä käyrien alapuolella. Mutta sitten jotenkin tuli vahingossa noustua tähän vähän liian ylös. Ja sitten juoksin tonne rastiympyrä reunalla olevalle kivelle asti oikeastaan täällä ylhäällä. Et siinä sai noi takaa tulevat aika hyvin mua varmaan kiinni, kun ei ollut ihan niin telkkäpönttöä rastiotto. Tossa oli noi oikean puolen kivet ja sitten varmistin, että joo, vasemmalle pitää mennä vielä vähän. Ja siellä näkyy kivi. Ja löytyihän sieltä sitten lippukin lopulta. Sitten oli lyhyt väli. Tärkeää, että saa hyvän lähtösuunnan, mutta lipsahti ehkä pikkasen vasemmalle itsellä. Mulla oli semmonen fiilis, että nyt on kyllä hyvä suunta, mutta jälkikäteen huomasin, että eihän se nyt ollut ihan hirveän hyvä. Että meni ihan selkeästi vasemmalle. Sain tosta mäen päältä kuitenkin itteni ihan hyvin kiinni ja sitten tää suoalue tuolla rastin vasemmalla puolella oli aika selvä. Meni tollanen mukava urakin tuohon rastille, niin pystyi siinä ihan pitää hyvää vauhtia. Sitten oli ihan tämmönen kohtuu haastavan näköinen väli. Mä jotenkin en oikein tiennyt, että lähdenkö mä tosta suoraan vai kierränkö vähän tuolta oikealta, mutta aika suoraan mä sinne suolle sitten lopulta päädyin. Sitten mua vähän häiritsi, kun mä olisin halunnut nähdä tuon ison kiveen. Mutta en mä nähnyt mitään isoa kiveä. Niin mä en ollut ihan tasa varma, että missä mä meen. Rasse meni siinä aika määrätietoisen näköisesti, että olisi voinut periaatteessa vaan iskeä koukun kiinni. Tässä kun noustiin, niin en vieläkään tiennyt ihan tarkalleen missä oon. Ja sit mä aloin tässä jotenkin lukemaan seuraavaa väliä ja seuraavan välin rastiottoa. Niin sit mä jotenkin sekoisin ihan täysin tässä, että en tiedä miten se tapahtui, mutta joo. Ei tossa olisi ollut mitään järkeä sillä seuraavan välin kartallakaan, mutta sitten mä tajusin, että no, kyllä mä oon liian oikealla, että pakko se on vaan kiivetä tonne vasemmalle mäkeen. Sitten kun tuli tämmönen hölmövirhe ja tuli vähän vilkastua kelloon, niin huomasin, että alkaa olemaan kyllä päivän tehokkaat minuutit aika lailla täynnä, niin päätin, että lopetan tohon rastille tämän vedon ja menen loppuradan sitten vähän kevyemmin loppuverkkana, että tuli kuitenkin se melkein 40 minuuttia sellaista melkein täysiä tässä. Se saa kyllä riittää kerralla. Yleensä tulee kuitenkin jossain VK-reeneissäkin vaan se puoli tuntia tehtyä vetoja. Mut sitten vähän hidastin vauhtia ja koitin suunnistaa tarkasti loppurada. Tässä alkuväli aika simppeliä kompassisuunnalla rinteeseen. Ja ajattelin, että tuolla rinteen alla sitten tuolla suoalueella kyllä erottuu noi valkoiset alueet ja noi kumpareet ja kivet ja mitä kaikkea siellä onkaan ihan selkeästi. Mä jotenkin noita just tuossa eessä olevia kivikumparesysteemejä
yritin lukea siinä, kun otin edellistä rastia. Mä en oikein tiedä miten mun silmät hyppäs vaan siihen seuraavalle välille. Aika harvoin kuitenkin tulee tollasia, mutta näköjään niitäkin tulee joskus. No tää oli just niin selkeä kohta kuin mä ajattelinkin, ja sit tuolla eessä päin, niin halusin nähdä nuo isot kivet, ja ehkä noi oli sitten sellaisia tossa, ja no lippu näkyy aika kaukaa, että se sitten pelasti, kun ei toi nyt niin selkeä kuitenkaan ehkä ollut. En mä oikein vieläkään ymmärtänyt tota aluetta, niin sit mä vaan luotin, että ehkä se oli oikea rasti ja lähdin tosta eteenpäin. Ja sitten tässäkin, niin en mä oikein hahmottanut, että mä ajattelin, että tossa on tommonen iso kivi, mutta sitten kun ei tässä niinku mun rastin jälkeen pitäisi tässä kohtaa olla mitään kiveä edes, niin mitä ihmettä. No, ajattelin, että no ehkä siinä nyt on sitten kivi kuitenkin, ja sitten tuolla eessä näkyy toi oikea kivi, ja sitten mä luotin, että siinä se on nyt se oikea kivi, ja ehkä mä kävin omalla rastilla. Rastiotto oli suunnitelmana mennä tässä rinteessä ja sitten luottaa siihen, että rastin takana olevat noi avokalliokumpareet on aika selkeitä ja niistä pystyy sitten kaivaa sen rasti. Oletettavasti tonkin kiveen tosta luin, en nyt muista ihan varmaksi, että noterasinko sitä. Mutta melkein meinasin törmätä siihen, niin veikkaan, että joo. Sitten vaan tätä rinnettä pitkin. Tässä oli tämmöistä vähän kivikkoa, niin taisin sitäkin miettiä, että toi on varmaan toi, joka on kartallekin piirretty. Tässä alkoi vähän taittaa toi GPS-viiva tonne vasemmalle, että olisi voinut vähän paremmin pysyä tuolla rinteessä. Sitten mä aloin jo vähän oottelemaan, että milloin näkyy noi avokalliokumpareet, ja sitten sieltä alkoikin jotain näkymään. Sitten vaan sinne päin, ja sitten mä katsoin, että hetkinen, että lippuhan on tossa. En olisi ihan oottanut vielä näkeväni rastilippua, mutta toisella rastilla putkee näin rastilipun ennen kuin tiesi, että on rastilla. Ihan hyvää tuuria sinänsä. No sitten maaliin vaan tosta suunnalla tietä kohti, ja koitin tästä nappailla jotain kohteita matkan varrelta, mitä sattuu näkemään. Joo, tää oli ihan ok reeni kyllä omalta osalta, että kohta tuutte näkemään ne mun aikaisemmat Jukola-reenit tältä leiriltä. En ole ihan varma vielä, antaako joukkuekaverit laittaa kameraa päähän sinne viestiliikaan, mutta katsotaan. Voi olla, että me ilman kameraa sen. En tiedä vielä. Mutta ainakin ne pari reeniä on tulossa tänne YouTubeen, ja joo. Kiitos kun katsoitte videon, ja kiitos kun tilasitte viimeinkin kanavan, ja saadaan se 1000 tämän videon avulla täyteen, ja pistetään sitten seuraavalla videolla arvontaa, luotetaan siihen. Moro!